tällä kertaa pelataan taas vähän Clash Royalea. Joo, me vedetään tässä nyt muutama battle näitä 2v2 ja sitten katsotaan, jos me saatais clan chestia vähän ylemmäs. Epic chesti. Ei mulla ole varaa siihen. No johan sieltä tuli jotain hyvää. Joo. Ups. Näin. Lataas jo. Lata. Noi sitten. Jee. Miksi me pelataan Goblin Stadiumilla? Mäkin on Arena 4. Mitä helvettiä? Niinku siis... Ei tää peli voi alkaa näin, että mulla ei oo harmain takaan aapi. Mitä tää tyyppi teki täällä Freezellä? Luuliko se niinku, että sä oot vihollinen tai jotain? Mitä? What? Oh, mitä? Mitä hellä? What the fuck is happened? Mitä helkuttia? Wow. Siis niinku noin nopeat matsia mä en oo ikinä pelannut. Oh shit. Tulisiko tässä toisessa matsissa jotenkin vähän reilumpi? Miten ois? Jee! Legendary Arena! No mihinäkin tää oli toi? Joo. Battletään. Kai sä jopa tiedät, että nää pitäis laittaa toistepäin, mutta okei. Kai tää hyökkäys näinkin käy. No eiköhän se tällä mä. Säästää eliksiiri puolustamiseen. Ja sitten... No. Noin. Noin. Säykkäys meni vähän pieleen. Prinssille ei pitäisi puolustaa ihan by the way. Amuu. I'm a pepper dragon. Yes! Me voitettiin. Woohoo! We won! Falcon haukkaa king. Yeah. Lätään vaan vielä kerran. Frozen Peakil tällä kertaa. Okei, ihan hyvä. Hei, ei ätäkkei pidä aloittaa näin nopeasti. No mennään sitten. Eihän sillä ole oikeastaan mitään väliä. Ei herra jumala oikeesti. No, jos.
Mitä sitten Skeletor-armeijan pitää puolustaa? Haloo! Ihan oikeesti. Clash Royale pelaajille vinkkejä. Älä hyökkää Skeleton armilla. No niin, me tyyli lossattiin tää oikeesti. Noin. Ja sit sä oot pistänyt sitä vitsi Skeletor-armeijan hyökkäykseen. Me oltais voitu puolustaa toi äsken. No niin, sinne meni meidän torni. Ainakin tää torni. Yes. No niin, nyt voidaan alkaa etäkkää täältä puolelta. Vähän mä en suomannut tätä lypsyä. Switch kuoli. No jumpe. Me saatuis meidän Giant Skeletonin sinne asti. Why 2? Miksi 2 Goblin Barreita nyt? Okei. Kun me tiedetään, että sulla on mirror ja kaikki, niin voidaan nyt alkaa tekemään Goblin Barrein ryökkäyksiä tuolle toiselle tornille, miten ois. Noin, hyvä. Hyvä. Perä ei olekaan niin hyvä. No ja sitten Baby Dragon sattuu sen. Noin. Yes, onks sulla vielä se mirror? No niin, Shotfire! Älä sit ammu sitä mirroria sinne. Tää jumalauta. Sori nää kiroilut tässä, kun mua vähän nyt ärsyttää. Joo, me taidettiin todellakin lossata tää matsi. No niin, me hävittiin. Mut sehän se haittaa mitään. Well played. Thanks. Good luck. Well played. Good game. Ja noin. No. Tää video on tässä. Nähdään seuraavassa videossa.